Kuuntele tarkasti. Tämä ei ole vain ilmoitus. Pidä tätä henkilökohtaisena kutsunasi parempaan tulevaisuuteen. Miten? Amplivo ja Corsair muuttavat mestarillisesti maailmanlaajuisen muoviongelman suoraksi, konkreettiseksi tuottopotentiaaliksi, ja myös sinulla on mahdollisuus hyötyä tästä. Tämä on ainutlaatuinen mahdollisuutesi olla osa mullistavaa ratkaisua, joka ei ainoastaan auta planeettaa, vaan voi myös auttaa rakentamaan sinun taloudellista tulevaisuuttasi. Kutsusi on tässä. Tässä on vahva todiste, jota et voi sivuuttaa. Maailmanlaajuiset jättiläiset, mukaan lukien alan johtaja Shell, ostavat jo aktiivisesti kehittynyttä bioöljyämme. Tämä ei ole pelkkä nimien mainitseminen, se on konkreettinen todiste valtavasta kysynnästä ja ratkaisumme toimivuudesta. Tämä suoraan vahvistaa sinun mahdollisuutesi taloudellisiin tuottoihin. Älä jää jälkeen, kun kysyntä todella räjähtää. Hetki toimia on nyt. Haluan kertoa sinulle lisää nettisivulla, jonka osoite on tässä alalaidassa.